Meni vähän pitkäks tää vappuajelu. Eksyin vähän tonne mettään. Mutta ei se mitään tota. Mulla on täällä tämmönen yleiskompassi GPS. Otin korttipakan esiin ja löin kannon päälle pelaamaan pasianssia, niin heti olin selän takana joku neuvomassa, että miten se peli menee. Kysäsin siltä sitten vähän neuvoa, että täällä tässä ollaan. Ei se mitään. Selkä kohti aurinkolaskua ja mennä, oli no. Koneet käy.